Onneksi olkoon. Kiitoksia. Miltä nyt tuntuu? Ihan hyvältä, täytyy urheilua alkaa enemmän harrastamaan. Tuliks hiki? Tuli. No niin, lähdetään mainoskatkolle kuule nyt jäähdyttelemään. Huhuhu. Tervetuloa takaisin Mitä maksaa pelien pariin. Ja nyt kysytäänkin Pekalta, että kuka tulee tälle paikalle seuraavaksi? Ja sille paikalle tulee Tauno Riihimäki. Tervetuloa Tauno. Oliko se Riihimäki? Aivan oikein. Nimi ja kotipaikka sama? Ei ole kuin Tampere. Jaha, Tampere. Mutta Hämeenlääniä kumpikin, eikö Joo, kyllä. Selvä. Terve. Ei ole Hämeenlääniä enää. Länsi-Suomi. Niin tosiaan, kun lääniuudistukset on tapahtunut, voi. Koskahan meikäläinen siirtyy tälle vuosituhannelle? Katsotaan. Tervetuloa Tauno. Katsotaan mikä on alkukarsita tuotteemme. 3 40-wattista lampua kauniisti kromatun varren päässä ja kaikki suunnattuna kohteeseesi. Massive kohdevalaisin auttaa keskittymään novelliisi. No okei, iltapäivälehteen. Tauno, mitäs veikkaat tämmöisen valaisimen hinnaksi? 6,90. 690 markkaa. Mitä sanoo Terri? 249 Niin, markkaa. Ei voi korjata enää. Okei, 249, kelpaako se? 15 parempi, että menkää. Mikä? 249 ihan hyvä, että menkää. Okei, se menee, selvä. Sultka tuli niin monta numeroa, että en mennyt millään pysy mukana. Okei. Mitäs sanoo Pasi? 399 markkaa. Mitä sanoo Anna? 470. 470 markkaa. Oikein hinta on kuitenkin 490 markkaa, mutta Anna, paras arvaus. Tervetuloa Anna. Kiitoksia. Nyt tavoittelemaan joku näistä palkinnosta, mitkä onnennumeropelissä voit voittaa, ja niitähän on 3. Katsotaan mitkä ne on. Myrskyn jäljiltä tontilla on paljon irtotavaraa, jotka on hyvä heittää pikimmin Alko Silent Power 4000 oksasilppuriin, jonka uusi leikkuumenetelmä on lähes äänetön ja kestää esimerkiksi hiekkaa paremmin. Naapurisovua ja omia korvia molempia auttaa kivasti 1400-wattinen Puulan ES300 sähkösaha, jonka pakokaasut ja melu eivät häiritse ketään ja pystyt katsomaan naapureitasi joskus silmiinkin. Ja kolmantena tuotteena on vuorossa Rautian lahjakortti, jota ei millekään tasaiselle jämptille summalle ole kirjoitettu tietenkään, vaan juuri sillä tavalla, että arvaaminen on vaikeaa. Kiva sitä on silti käyttää, vaikkei niin tasainen summa olekaan. Tällaiset tarpeelliset tapaukset olisi tässä nyt, ja joku näistä palkinnoista on sinun. Sulla on käytössä numerot 0–9 ja kutakin numeroa saat sanoa vain yhden kerran. Ja se, että minkä palkinnon hintaan se kuuluu, niin se ilmestyy sitten oikealle paikalleen tänne onnennumerotauluun. Ja se hinta, mikä siellä on ensimmäisenä valmiina, on sitten sun palkintos. Ja mitä sanot, mikä numero olisi ensimmäinen? 7. 7. Mihin 7 laitetaan? Sähkösaha alkaa 700 jotain. 9. 9. Se meni sinne myös. Nyt saattaa olla kuule sähkösahan saanti yhdestä kiinni. 5. 5. Ja katsotaan vitosen palkka. Lahjakortti 50 jotain. 8. 8. Mihin osuu 8? Oksasilppuri 80. Entäs mitäs tuhansia meillä olisi tarjolla tai satasia? No pistää sitten 2. 2. Mihin osuu 2? Kato, oksasilppuri 2000 jotain. Nyt tarkkana. 4. 4. Mihin osuu 4? Ja pots, oksasilppuri 2408. Hei, se saattaa nyt olla yhdestä kiinni, kumpi Okei, tulee? 0. 0. Mihin tulee 0? Ja se tuli sinne. Oksasilppuri 2480. Nyt vaan anna silppuomaan sitten. Ilman muuta. Mistä soksia saatas? No löytyy niitä metsästä kuule. No sieltä hakemaan. Hei, tarkistetaan vielä mikä olisi ollut lahjakortin hinta. Se olisi ollut 651 markkaa ja sähkösahan hinta 739 markkaa. Onneksi olkoon uudelle oksasilppurin omistajalle. Kiitoksia. Lähdetään loppukilpailu pyörään, sieltä saattaa onnistaa eteenpäin. Jasso. Ja nyt katsotaan, että kuka tästä 3 lähtee sitten finaaliin tämän loppukilpailupyörän pyörityksen perusteella. Ja muistakaa säännöstä sen verran, että pyörän täytyy pyöriä vähintään 1 kokonainen kierros, jotta yritys on hyväksyttävä.
Ja teillä on tavoitteena päästä mahdollisimman lähelle 100 pistettä, tai jos saatte tasan 100 pistettä, voi voittaa 20 000 plussapistettä. Ja saatte itse päättää, että pyöritettekö yhden kerran vai 2 kertaa, jolloin kahdella pyörityshommalla lasketaan sitten se yhteistulos, mutta se ei saa mennä yli 100 se yhteistulos, koska sitten diskataan. Ja ensimmäisenä pyöritysvuorossa Anna, ole hyvä. Kiitos. Ja hyvät vauhdit lähtee, kierros menee rikki, kyllä. Mitäs sieltä mahtaa tulla? 65, 10, pysähtyykö 10? Se pysähtyi siihen. Uudestaan. Ilman muuta uudestaan, mutta 90 on nyt sitten maksimi, mitä saa tulla. 90. Tasaan 100. Katos tyttö. Ja 20 000 plussapistettä, ole hyvä. No älä nuolase kuitenkaan ennen kuin tipahtaa, sillä katsotaan, että jos noin 2 muuta tipahtaa. Mene sinne Johannan viereen odottaa vuoroos niitä, tai katsotaan pystyykö Niina vastaamaan tähän hirmuiseen haasteeseen, jonka Anna esitti. Tasan 100 pistettä ja kunnon vauhdit, se on aika raskas. Nyt piisas vauhti, siinä meni 1 kierros ja 80. Aika hyvä sekin, mutta ei riitä tässä tapauksessa 20. Lisää nyt laitettavalla siihen, ei auta mikään muu. Missä se mahtaa olla, mutta muista, täytyy vähintään kierros mennä silti. Ja siinä meni 80... 55 se meni yli, mutta Niina, onneksi olkoon, sulla on kuitenkin yli 3 tonnin palkinnot näistä kisoista. Toivottavasti olet tyytyväinen niihin. Kyllä, kiitos. Se oli hyvä hoppu, se hintahoppu. Kiitoksia. Joo, hei. Ja Olli, sinun vuoros. 55 on lähtökohta nyt siinä, mistä lähdettiin, että nähdään, missä menee kierros rikki, ja siinähän se meni. Ja meille kelpaa vain paras mahdollinen numero, ja 50, ja saman verran päälle. Tasan kiekka. Osuuko? Kuinka mahtaa mennä? Osuuko? 50, meneekö toisen kerran? Ei, oliko liikaa vauhtia? 80. Se meni yli. Kiitoksia Olli. Sulla on kuitenkin hirmuiset palkinnot, on yli 8283 markkaa edestä. Loistavaa. Aplodia Ollille. Kiitos. Mutta Anna veti parhaat pisteet tässä ja nyt finaaliin. Anna, nyt tarkkana, sillä ollaan finaalissa ja meillä on 5 palkintoa ja me toivotaan, että sä voitat ne, kun tiedät, mitä ne yhteensä maksaa. Ja muista, yli ei saa arvata, mutta pikkusen saa mennä ali. Ja kurkistetaan tänne monitoreihin, että kuinka paljon siellä vaihtaa 1000-luvut paikkoja. Ja tuo valkoinen kehys sun täytyy pysäyttää tällä nappulalla ja siitä sitten tiedetään, että mihin se pysäytyy, se on sun pelivaras. Nyt herkisty ja paina nappula oikeaan paikkaan, että saadaan iso pelivara. Paina siitä. Ja mihin se tuli? 3 tonniin, 3000 markkaa. Se on ihan hyvä pelivara. Katsotaan, mitkä on finaalipalkinnot. Heti aluksi lentokoneen nokka kohti Italian Pesaroa. Aurinkomatkat ottaa ja vie sinut viikoksi nauttimaan eläväisestä ja aidosta italialaisuudesta. Hiekkarannan aurinkotuoleista ja varjoista, kuuluista kalaravintoloista, shoppailusta ja elokuussa myös oopperafestivaaleista. Ollaanhan hyvänen aika Rossinin synnyinkaupungissa. Kuunnellaanpas sitä Rossinia ensin kotona, heittäytymällä 3 istuttavalle Bella-sohvalle. Se on hyvän hinta-laatusuhteen sohva, joka on päällystetty laadukkaalla Chenille-kankaalla. Ja sohvan eteen valjastetaan Thomson 25 DG 22E kirjainyhdistelmä, joka tarkoittaa ryhdikästä 25-tuumaista stereoteksti-TVtä. Sen ohjelmainfon saat näkyviin yhdellä napin painalluksella. Näin hyvässä tunnelmassa jatketaan, mutta siirrytäänkin yllättäen autoon. Viihtyvyys nimittäin nousee sen sisällä, kun autostereot ovat mallia Daewoo AKD 0225 RDS. Se toistaa CD-si ja radio-ohjelmasi 4x30-wattisella huudilla. Parkkeeratessa voit myös ottaa etulevyn muodikkaasti taskuun. Mitä kukaan tekee autostereoilla, jos kisailuohjelman repertuaarista ei löydy myös uutta Volkswagen Polo henkilöautoa? Turvallisessa ja tilavassa 5 hengen autossa on vääntävä moottori. Comfort Plus-tasoista sisäviihtyvyyttä sekä Volkswagenin turvakori kiperiä tilanteita silmällä pitäen. Loma Italian Pesarossa, 3 istuttava sohva, stereoteksti TV, autostereo ja päälle Volkswagen Polo. Sinun tehtäväksesi jää kertoa, mitä maksaa. Vetääkö vakavaksi? Vähän vetää kyllä. No nyt kavereilta vaan apua sitten, että mikä näiden 5 palkinnon yhteishinta mahtaisi olla. Nyt tarkkana. No 95 000.
95 000. Katsotaan mitäs mahtaisi, pitääkö paikkansa. Eli 95 vähintään, mutta 98 000 enintään. Siihen saumaan se täytyisi nyt saada. Ja 5 palkintoa on sinun autot ja matkat ja kaikki. Autosteriot 97 238 ja voitto tuli. Katos tyttö, kyllä saat hyvät kannustukset yleisöstä. Eipä olis. Ja sieltä pomppaa onnellinen poikaystävä Antti. Kyllä kannattaa pysyä hyvissä väleissä tämmöisen tytön kanssa. Onneksi olkoon sullekin. Ja onneksi olkoon Anna. Tuli auto, tuli autostereo, telkkarin, sohva ja Italian matka. Ja silppuri nyt tuli vielä. Niin, sekin tuli sitten vielä alkukisoista. Hei, kiitoksia kaikille täällä paikan päällä kisakatsomossa ja kaikille siellä kotikatsomossa. Muistakaa aina se tärkeä asia elämässä, että kyllä aina ensi kertaan asti jaksaa. Silloin tulee. No enkös minä juuri niin sanonut? No mennään katsomaan mitä voitettiin.